lisää, mitkä haluaa nähdä. Siellä oli kamera. Sitten kuvia. Tai edessä. Tai yksi mikä meni hiljaa. Tai kun kiva joku tie. Arvasit sä ekin, että tää on tämmönen tie? No ei. Arvo. Et arvo. Kun me sanottiin, että se on tie. 22. Tässä oli yhtä monta kohdetta. Mä katson seuraavan P-paikan, missä voi pysähtyä. Tässä muuten voi pysähtyä. Mä ette pääse. Vähän tuoksumaan noin jarrut. Tän ongelma, kun ei saa paljon päälle. Kato nyt ehkä täällä. Kaunita kukkarit. Haisee nyt aika pahasti. Paljon 36. Meneekö tää tonne? Pussi lähti tulemaan vastaan.
täällä nyt sit tässä. Toisesta päästä. Käy. Ja?